Mä vedän pähkinää överit. Ei tuota. Tossa on hyvä. Hibarua! Mitäs? Pejää täällä. Taas nämä junttien bileet, saakeli. No, kyllä mulle kelpaa. Come with style! Hieno sisätulo. Vai ei? No, uusiks. Kato, sun pitää ottaa tämmönen sivukierre. Noin. Nopea ja yksinkertainen. Tässä sit vähän fiilistellään. No toi Flappy Bird on kyllä ihan vanha juttu. Ja sitten haetaan pääkkinä. Näin se tehdään tyylillään. No mitä jos mä tälle heidun? Mun mielestä on tosi hauskaa tälleen niin vähän niin sivulta sivulle ja sitten ottaa vaan siitä tyylikkäästi jotain ja sitten... No eläkä sinä tuu siihen nyt sitten heilumaan. Ja jäikö se taas sulla siihen nokkaan kiinni? On se kyllä joka kerta samaa hommaa. Kuulet näläkää, vaikka nokaessa ruokaa tuolla menolla. Mutta sopiva palaa niinku minä. Sitten jalkojen väliin. Ja pikkasen nokit ja ota sitä semmoseen passelin piipalle. Saa vähän kuitua mahaa, kato ei mitään niinku. Rasvapähkinää vaan se pitää päästä kesäkuntoon. On tullut vähän liikaa käytyä mäkkäri autokaistalla. Minä sä oot luvannut, sä et ota enää niitä pähkinöitä. Otitko sä varmasti siemeniä? Näytäpä mua nokka. Älä näyttää. No kato vaan itse, mitä pistät suus. No kyllä, että sä pitää kuule kaikenlaista vielä tehdä. Sinäkin aina lupaat tekeväs kanssa. Siellä on pesää mullin mallia vaikka millä tavalla. Ja sitten kun pitäis kuule munkin kuitenkin jaksaa ja tässä tehdä kaikenlaista vielä, niin kyllä, mutta kyllä minä otan nyt siemenen. Näytän sulle kanssa, että tällä mennään. Niin. No ei noita teidän juttuja kyllä jaksa yhtään kuulla. On kesän viimeiset bileet ja nyt pistetään suut vakiaksi. Kato! Onko sinä tänne kanssa? No joo! Voi perhana, onko sinä taas syönyt maitotuotteita? Et viittis tulla tänne. Hyi saakin. No se oli pieni juustopala. Se oli siinä maassa. Pakkoa se on. Pakko se on silloin syö. Ei sinä auta. Niin kaikki meni nyt sitten. Tylsät bileet. No minä tulla. No mihin sinä nyt meni? Niit pienestä kiinni nämä hommat. Saatko sen nauhalle? Tää on mun partipuoli. Häh? Näin me mennään. Häh? Et saanu. Pitääks mä tää uusiksi? Oi vitsi. Ootas mä tuu. Noni. Saat sä nyt sen nauhalle? Häh? Et sä sait. Saitpas. Nyt sä mua vaan kiusaat ihan turhan päin. Etkä laita sitä Instaa, jos se ei oo hyvä ja hashtag keväturos. Nam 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 nam. Mä sulle sulat näytän. Pom. Pom. Noni, se on taas tältä erää. Moro! Never stop dreaming.